пошел нахуй. Reloading. Spike down A. Nice. One enemy Fire remaining. Fire heavens. You're welcome. We pass us. I got one. Let enemy take it out. Oh my god. It's hard to stop her. How to move Emma, chicos. Claro, estoy aquí, no hay efecto. Va a pasar. Oh. Mira, R aquí. Me tiene que... Me va a... Ay. No te escucho, está hosto, está hosto realmente, muda. Ah. Muda que hosto. Завали ты ебальник уже. Vito. Good attempt. Itu sebenarnya nak lihat sebab-bab dah hari kaya. Back up! Itu sebab tu pintu karang. Oh, kok. Nah, yuk. Bahan over, kian. Why not? One enemy remaining. Tuva sedle, mä hiilan. For you. Ei, takan. Et ois tunnossa testikään tien. Ota mun pyssy! Last player standing. Okei, okay, nyt sä palasit meidät kaikki. Sun ei tarvi käyttää sitä abiltia silleen niinku niin. Koska ne ei tiedä missä saat, niin ei kannata palastaa. Bullets hurt. Vaan sä oot ihan varma, että se on siinä. Sä pääset heti seuraavaan millisekunnilla siihen tilanteeseen. Jos sä voit vielä kävellä tai juosta siihen, niin sit se ei yleensä kannata. Vaikea eissas, koska mä missasin mun shotin. Tätä saat, että oot täällä. Mitä sä oot? Tässä. Can someone get this? Thank you. Spike. Täällä on Sky tässä. Kun tuli kaikki tästä saatana teleportti. Tuli vai? Okei, mennään sinne. Joku tulee sun perään sit. For you. Enemy spotted A. One enemy remaining. This is Kaya. Ja se oli siellä B:llä. Se varmaan tulee. Ah joo, tulee taas samasta reikkiä. This wouldn't be fun. I'm having a blast. Mulla kyllä ihan fantomma käytin maasta. Mä oon niin paskaa, koska mä oon sake ja sit mulla on vielä tää pommi. Mä en tee tässä alussa yhtään mitään. Niin, ei silloin teekään mitään. Mä en no vähän. Mä kielen kun pelasin sakeen, niin mulla oli 5 tappoa. Oh yeah.
Takaa. Se kuuluu, kun teleportti meni. Mulla on spaikki. Ota vaan spaikki me. Ota vaan spaikki me, se kuon. Last player standing. Spike down A. One enemy remaining. Niin, jos me ollaan siteillä jo, niin sit me ei voida mennä sinne. Kun muuten tulee takaa ette edestä. Kun ite edessä ei oo varmaan ja takana ei oo varmaan. Voidaan ottaa toi taistelu taakse. Joo, mä tekin kuolin. Paljon sulle rahaa? Mistä on niin? Joo. Osta vastaan. Tää vittu ok, mä muuten toi. Mä muuten siihen se. Recovering it. I've got your trail. Back on it. Me va. Oh, we go, go. Tää korni. Siinä on sit heti Viperi oikein. Kato noita. Siinä oli vasemmalla oli Neo. No ei se oo mitään merkitystä se Viperi sille abiliteen. Se ampuu sut ihan heti, kun se kurkkaat tosta. Se Neo on kuitenkin, jos se on vasemmalla tai jos se suoraan, niin se ei kyllä otu sun. Vaan se Viper. Mä oon aika varma, että se Viper on. Tää ampuu siitä sun niinku puolen metrin päästä. My advice, don't get shot. Go B. I'm saving. Missä sä tiedät sen Neon ja sen vasemman? Minimapist? Mä näin sen. Et sä voi nähdä sitä. Sä tiesit sitä ennen kyllä, et Viper oli siellä, koska ennen kuin sä menit sinne ja sä heitit sen puukoon, niin me tiedettiin, että Viper oli siinä ainakin siinä oikealla. Tai vasemmalla, mutta onneksi se oikea. Mä oon aika varma, että sä tiesit, että Viper oli sinne ennen kuin sä tiesit ne on. Tu miksi tää meni kyyhkyyn? Mikä perse? Mä kuolen varmaan tän. Voit tässä ase. One enemy remaining. Hyvä game. Last player standing. That moment is gone. But it'd be cool, oh. Now we are here. Taaks ase? No spektre. Tästä. Niin tappaa sen Reina. Jos se ei sampunut mua heti ykkösen päälle. I'm out of here. Antti, niin on aika paljon rahaa. Taittaa olla op. We need an edge. Leave it to me. Tapa se. Spike down B. Vittu. Mitä vitussa se tiesit, että mä olin tässä? Mä en tiedä. Mikä vitka onko? Last player standing. I'm over them. Nyt ei mene oikein hyvin. Mä katsin kääntyä silleen, katsotaan sitä. Heti kun sun takana ammutaan, kun se ei voi olla kuin keijo, kun sun takana ammuu. Tai et sitä ammutaan. Sä oot katsoa minimappia, heti jos sä näet, että siellä ammutaan, niin sä nytkin kääntyy.
se ei oo päässyt vähän pidemmälle. No mä olin siinä sen kaa. Mä näin et sen. Et saa mä näin kun sä katsoit jotenkin toinen. No sä et ainakaan ampunut heti alkuun. Kun sä kuuluu vaan yhden, kai niinku kahden aseen. Yks vaan täytyy, vasta... yks. Äitille puhelimeen. Spike down A. Three for me. Enemy spotted A. Enemy spotted A. Last player standing. I have the spike. Seconds left. Concealment. No ei ihan osunut kyllä toi. Anyone have any speed? I may have jammed my fingers. Multiple fears. Reina on ampunut mun kahdelle eri aseelle. Itseasiassa mä oon ammuttu 3 kertaa päähän. Niinku 3 rautin putkeen. Eteenkaan. Nois. Mennäänkö me? Need a drop! Okay, Midasi! Thanks! I've got your trail! Reloading. A spike down. Spike down B. I got spike. Face your fear. Opponent killed. Your duty is not over. My ancestors say what's up. Spike down B. Vittu, 105. Teleporttiin menee. Last player standing. Mä hävisin sen neonille. Se on tappanut mut varmaan... 30 seconds left. Ten seconds left. Vittu tää reaktoria. Together, we will bury them under their transgressions. Begins. Last player standing. Spike down A.
Hyvä. Paljon sä asuit se Fade? 22. Asuin siellä 101. Saakutti. Tuo tässä vähän alussa vähän eteenpäin. Mä katson sen suoraan. Kannattaa vaan tulla täällä. Päätöin. Päätöin osuuden vaan. Ota vai korvi. Voi vittu. Sanoin vielä, että on ihan varmaan tosi oikee, niin kuin se oli viimeksi. No siihen mä ammuin. Mä ammuin siihen 7-8. Mä ammuin siihen 59. Moikka! Turkeita. Mene mukaan, no ei enää noin. Mä latasin. Mitä sä ammuit? Ammuin ensin sitä Viperia. Ei ku Reinaa. Tää Viper on tässä. Joo, sitä Reinaa. Miten me ei nyt saada mitenkään treidattu näitä tyyppejä? Niinku me ei voi tääs kaksin yhtä. Switching sides. Ja porttaa tuon bokkauksen lähtee vaan suitaan takas vaan suuren polttaa. Onnistuttu tyyli yhtäkään treidiä tää. 12 rounds. Vittu. Enemy B. Reloading. Spike down B. Mikin yrität tulla pois sieltä? Se onko lataa? Sä et enää sieltä päästä. Kyllä ne tietää missä sä oot, niin sieltä varmaan tulee aikamoisia rymmeniä aika monta ihmistä. Spike planted. Suppressing. There. Enemy spotted. B. Koska jos ne haluu tulla B:lle, niin kun näitä tulee oikeasti viiden hengen voimin, niin jos sä kuolet, vaikka sä saat yhden tapon, minä en silti häivä, koska mulla on 1v4 tää. Tai 2v4 tää riippuu. Kuivantu tyyppi. Miten tää tää? Too easy! Last player standing. No mitä musta ois pitänyt tähän? Päästä karkuun jotenkuten. Puukko käteen mennä vaikka se seinän taakse. Se aika ei mene et muuten niin rotatoimaan tän tässä reikun meille. Mä sanoin, että sä kuolet, että sä saat yhden tapon. Saitillä, mistä teet on kaks. Sit me jäädään silti häviölle. Jotenkin, kun sä hyökkäät, niin se treidaus on se, mikä kannattaa. Et se ei haittaa, vaikka joku kuolee. Kuhan te saatte treidattua. Mut jos puolustaa, niin silloin ei oikein varaa treidiä, ellei teet on enemmän. Koska niillä on yleensä aina se mies ylivoima sinne saitille, minne ne menee, jos ne on viisaita. Tää kuuluu ääni. Mä oon niin kuuluu myös. Kato, nyt kun toi kuoli, mä oon täällä yksin.
1v4, mitä mun kuuluu tehdä tää? Ah, se on hyvä. Ja voit hidastaa, ei sun tarvi kurkkaa, kun toi Astra on tulos. Ehkä. Spike planted. No voi vittu, se on tullut selkä. Last player standing. Okei. Mistä se haluu tulla? Ei, miten se ei ollut päähän? Osuiko se siihen? Ei. Se näytti sen. Listen up. Kill them before they kill us. Tässä sulle ase. Can someone get this? Thank you. Mä menen toinen, me mennään alle. Näetkö, kun toi Keijo sai yhden tapon? Se oli 4 tyyppiä tai 3 tyyppiä, jos tekee 1 ja 4. Tosi vaikea voittaa. Onko sä kuet ääni, niin mä alan katsoa sinne päin. Mä en smukeista. Joo, tästä. Eliminate. Joka suunnasta vittu tulee jotain paskaa niskaa. One enemy remaining. Tuolla äsken. Because it means you're my friend. But maybe I should call you Kwasia because you follow. Can someone get this? Thank you. I mean, how do I know? I'm out of here. Sä 29 siihen reinään. Come get some. Spike down B. Barrier created. 3 kills. Match point. Take a breath now. Then se niinku jos saat tosta niin sun pitää yrittää saada 2 tappoa, et sä et mene siihen suojaan lataa vaan sä yrität transferaa, mut jos aina ei oo mahdollista transferaa sitä. Joo, mä yritin hyppää alas sieltä joo. Ennen kuin ne tuli, mut mä jäin vittu kiinni. Toi on tosi vaikea paikka. On tosi vaikea paikka. Yleensä kansi menee niinku pushaa ja kattoo sinne. Niinku katot niinku tälleen, et sä menet sinne. Ja sit ne ei oikein saa sua kiinni. Koska sit ne on tässä, niin sit ne on oikeesti tässä. Kato niinku tälleen. Mä ajattelin, että mä pääsin tässä pois. Spike down, beat. Hei, mä en osunut sen, muuten mä olisin tappanut sen. Mä osun jo siellä 101. Neonilla on ultista. Nice, hieno se. Varo. Tulee balkanista. Vittu. One enemy remaining. Spike down, B. Last player standing. Tää on ihan... Haluu kun jollain sokeella lehvällä.
semmosia vaikeuksia. Pitäis kai taivas hyppää siihen, niin mä tiedän, että se kyllä flasää kohta. Mä en tiedä, näkikö se sulta. Ei. Se flasäs tänne saitille. Se kääntyy vasta sitten, kun mä muistan. Ihan vitun sama tää 4-12, ota vaan. We defend this place, all. We defend this reality. Look at me. I know I am by your side. Yep. Niin on yleensä kautta mennä tuonne ostaa vastaan. Ja kurkkaa vaan, jos sä et saa tappoa, niin sit mä ainakin tiedän tulleen, niin sä pääset niinku takaisin. Sitten sieltä peltä. Sitten tänne peltä. Joo. Ne myöskin sulki, ne myöskin laittaa tohon smoken. Eikö se oo meidän? Joo joo. Saa tappoi, niin hyvä. Jos ne ei saa tappoi, niin sekin ihan ok. Paras Reina tulee tosta. No se on. Niinku mitä tää tekee täällä? Täällä on niinku nolla presenssiä niinku siellä saitilla. Niinku me... Flash! Spike planted. Three kills! Ulta vai... Face your fear! Attackers win. Se on aika pahasta, tuli turpa.